Ai no niin, sitten meillä on seuraavaksi Hiutalle eroottiset uutiset. Tässä on nyt vieressä valokuvaaja Tero Repo, kuten huomaatte. Lätkätukka pelaa lätkää talvisin. Kesät vetää Verbierissä jalkapalloa, mutta mitäs löytyykään Verbierin tiskiltä? No ei, siis itsellekin ihan yllätyksenä. Joskus on antanut niille muutaman kuvan sille, että voitte käyttää, että kun antaa hissilippuja ja tollaan, mutta sieltä löytyi tämmönen ihme pakkaus. Mä katsoin, että jaha, tossa on mun kuva. Mä ajattelin, että tää on jotain suklaata tai jotain. No, mun Toblerone tää ei ainakaan oo. Mut sieltä löytyi tämmönen väestön kasvun rajoittaja, eli kortonki. Eli preservatiivi. Preservatiivi. Ja siinä on tommonen puuterilaiskukuva. Puuterilaiskukuva ja sanoo mun nimeä ja kaikki siellä. Niin tää on oikeesti vitsi ihan sama Powderin kansikuva tai Freeskierin kansikuva. Tää on niinku se juttu. Nyt mä koen, että mä oon niinku huipulla. Eli Tero Repo, sukupuolivalistuksen edelläkävijä. Näin on, niinku just mä oon yleensä näillä festareilla nuorisolle sanonut sitä, että kyrpä ja järki ei saa seistä samaan aikaan.